Joo, täällä ollaan Paloskilla tuossa ja siinä ihan hyvä tämmönen mäki. Mäki, niin tässä tehdään vähän mäkijuoksua saavolla ja ilman saavoja. Siellä ammutaan tanssit tuolla. Tanssit näyttää olevan siellä ja on porukka tän näköjään. Ja aatoja on vittu pilvin pimmeet. Tämä on tämä Kyllikinrannan tanssipaikka. Siellä sitä olisi kuule maturapillua. Olet tehnyt reppu, ottaa kato musta puku mukka, niin ne olisivat vähän tansahtelemassa ripaskoa matkalla. Tässä on mäkivetojen jälkeen just niin otan nyt pielet tuohon vielä parinkymmenen kilometrin lenkin ja sitten katse eku kotiin leppäilemään, mutta joo, nyt on muodontaa aamu. Pitää lähteä paskakaapassa käymään. Preeko kaapassa. Preeko silitysraata. Polta vaatteesi tunnissa. Vittu. Kyllähän tiellä näitä preekon vehkeitä tuntuu olevan. Missä preeko? Missä preeko? Preeko. Ravauttava hiustenleikkuu kone. Tukka irti tunnissa. Mitä vittua? Preeko, yleisverkkolain. Räjäytä läppärisi ja puhelimisi 5 minuutissa. Preeko. Laatukamaa. Preeko lihamylly. Vittu, tää on paska meri. Miksi te myytte tota paskaa? Minä soitan muuten tuonne Preekolle. Mulla on vähän asioita niillä. No, minä on nyt tässä menossa kylälle. Kylälle ja pitää käydä ostamassa vyö. Vyön saatana joutuu ostamaan, kun ei housut pysy ennen jalassa. Tänään oli Lidlissä, kävin kanssa aamulla, niin perkele, housut venäs tippuun jalasta kassalla, niin vasta helvetti, tässä joutuu vyö ostamaan. Se on tuo paino tullut rytinellä alas. Se on se 9 kiloa. Vielä 40 päivässä tippunut tuo paino, niin tässä on hyvää vaan, kun sitä lähtee kaikki ylimääräinen paska kehosta pois. Kevyempi olla. No niin. Nyt vedetään vyöpaikolle. Noi. Johan ruppee housut pysymään jalassa. Siellä ollaan Hermonin kanssa tuossa liikenteessä. No eläpä vejää nyt. Tuossa nyt joku toi mulle tuommoista LD-originaalia ja sitten mulla on mitäs se toinen on? G20 lakritsia on kansa. Se on aika miettoo. Tämä on hyvä tämä LD-originaali. No! Tätä vuoa. Perki, Bruno! Nyt tippuu nuuskat. Ootapas Bruno, nyt kun nuuskat tippuu. Ei oo sulle. Muninesti, älä kuule joka puskoa oot hinkkoomassa. Tää Bruno vähän raahottua sen munan kanssa nyt. Ei pidä olla niinku isäntä, että työntää joka reikkä.
Sitten on kartion muotoinen muna ja kyrpä on kuin tikkurilla värikartta, saatana. Sinne piti merkki tehdä. Miksi sulla on pruunut koko ajan tuo mulukku pihalla? Se on aina tuo sinun munaa pihalla. Nyt meni piillo. Mulukun pia näkyy ensin ja nyt meni piillo. Oot sinä kyllä melekonen tursake. Tuossa pilkistä. Vittu. Hey, vittu.